Saipalle makoisa kotivoitto. Vaasa Sport kaatui kisapuistossa 4-3. Jere Snek, melkoinen taistelu. Kolmen maalin johto meinasi sulaa, mutta lopussa joukkue laittoi kaiken peliin. Mikä sellainen omin silmin tämä matsi oli? No kaksi ekaa erää mun mielestä pelattiin hyviä. Sitten olisi kolmannen erä alkuun, niin siitä tapahtui jotain, ettei pelattu enää joukkueena. Ja siinä pääsi aika lähelle, mutta onneksi ei taas ohi, eikä pystyttiin sitten kolmannen erän loppuun pitää siinä oma pää puhtana, niin voitto sieltä. Siinä tuo Sportin kavennusmaali 4-2, sen jälkeen aika lisää. Minkälaisia asioita penkillä käytiin läpi? Ei ole samanlaista peliä, vaan mitä pelattiin siinä toisessa, ensimmäisessä toisessa erässä. Että rauha. Niin oliko tuo vähän erikoinen tilanne lähteä kolmanteen erään, kolmen maalin johtoasema, niin ei ole ihan hirveästi tällä kaudella tarvinnut sitä miettiä? Joo, no tällä kaudella ei ole ollut tuommoisia tilanteita paljon. Että siinä on, en tiedä, onko se nyt mitenkään outo erikoinen tilanne, että kyllä niissä vaan pitää pystyä pelaamaan, että ei se ole niin kuin mikään semmoinen, että ei siinä jotenkin lamaantuisi tätä, että kyllä siinä pitäisi pystyä pelaamaan. Tänään Saipa tuli ottelun erittäin hyviä ensimmäiseen kymppiin, 2-0 johtoasema. Oliko ennen peliä jo lataus sellainen tuolla kopissa, että sen voi olettaa? Joo, kyllä se näkee, että niin kuin jengi oli lataantunut peliin, että hyvin keskittyneitä ei oli koppi täynnä, kun peli alkoi. Saipalla nyt viimeisestä neljästä ottelusta, kun otetaan se CHL-ottelu mukaan, 3 voittoa. Tuntuuko siltä, että nyt alkaa nuo alkukauden suurimmat vaikeudet olla ohi? No kyllä pikkuhiljaa rupeaa tuntua, mutta kyllä vielä pitää parantaa peli. Että ei missään nimessä voi olla tyytyväinen tähänkään, että miten nyt ollaan. Että vielä koko ajan pitää ottaa steppejä eteenpäin, että kausi on vielä pitkä. Sitten otetaan se henkilökohtainen suoritus. Otetaan ensiksi pois alta tämä ensimmäinen liigamaali. Se tuli vähän erikoisemmalla tavalla kuin ne yleensä tulee. Kerro hieman tilanteesta. Joo, no viivaa rystylle. Rystylle tuli kiekko ja ajattelin vaan heittää sinne maalille päistä, niin se pomppi sieltä jostain sisään. Et siellä kaksonen huito hyvin mailolla siinä veskari edessä, se varmaan hämmensi siinä jonkun verran, että pomppi sisään. Ei varmaan hämmentänyt sentään sinua niin paljon, että kyllähän kiekko on tallessa. On, kiekko on tallessa. Miten se oma peli muuten tähän alkukauteen? 9 matsia, nyt tuli ensimmäinen piste ja se oli maali. Aika tärkeä sellainen. No joo, ollut vähän kyllä hakemista oma peli myös tässä niin kuin joukkojen kanssa. Että ei ole ihan, niin kuin ihan ollut kyllä parasta, mitä pystyisi pelaamaan. Mutta kyllä se tästä musta tuntuu, että lähtee nyt koko ajan parempaan suuntaan. Ja sitä parempaa suuntaa seuraavan kerran haetaan lauantaina. Paikalliskamppailu Kouvolassa KK:ta vastaan. Minkälainen Saipa nähdään Kouvolassa? Samanlainen Saipa, kun oltiin ensimmäisessä toisessa erässä, taisteleva, luisteleva, mennään suoraviivaisesti maalille ja laitaiset kiekkoon pussiin.